Moi, mun nimi on Hanna ja tänään puhutaan vähän Areenan uintiräpylöistä. Eli ehdottomasti suosituin malli Areenalta on tää kantaremmillinen Powerfin Pro, josta nykyään on kaksi mallia, Powerfin Pro ja Pro 2. Tää 2 on tehty vieläkin pehmeämmistä materiaaleista, jolloin se on nilkkaystävällisempi. Parastahan näissä räpylöissä sitten myös on se, että värejä löytyy, eli kaikkea mustasta tällaiseen superkirjavaan. Powerfin Pro ja Powerfin Pro 2 räpylät. Voimatreenaukseen suunniteltu lyhyt uimaräpylä kantaremmillä, joka lisää tehoa ja rasitusta. Lyhyen timantin muotoisen kärjen ansiosta PowerTech Pro Fin ei hajota potkutekniikkaa. Potkujen määrä myös lisääntyy huomattavasti, jolloin lyhyen räpylän ansiosta teho kohdistuu oikeisiin lihaksiin. Ylöspäin helpommin taipuva joustava kärki vähentää joustoa ja taipumista polvissa ja nilkoissa. Kantaremmin ansiosta nilkan liikkuvuus on myös ihan eri tasolla verrattuna umpikantaisiin räpylöihin. Tämän takia Powerfin on parempi valinta myös aloitteleville uimareille. Voimaharjoittelun ja potkutekniikan hiomisen lisäksi räpylöitä käytetään paljon muussakin tekniikkaharjoittelussa, etenkin aloittelevien uimareiden kanssa. Erinomainen pitopohja, jonka ansiosta käännöksissä räpylä ei luista potkaistessa vauhtia seinästä. Ero Powerfin Proon ja Pro 2 välillä on lähinnä materiaalissa. Pro 2 on valmistettu entistä joustavammasta ja pehmeämmästä materiaalista. Yhteensä 4 erilaisesta materiaalista valmistettu Pro 2 on entistäkin nilkkaystävällisempi. No niin, eli sitten vaan räpylät jalkaan ja potkimaan kohti uusia ulottuvuuksia. Kivoja treenejä kaikille!